Eli heijataan nostamalla vapa pystyy ja sitten saatetaan. Ja se menee nätisti kohteeseen. Ja... Oi, oi. Morjesta. Hei, stoppaa hetkeksi ja lähden mukaan pienelle kalareissulle. Tänään kalastetaan rannalta ja kierretään eri paikat ja katsotaan, että mistä me saadaan kala nappaamaan. Onko joku paikka parempi kuin toinen vai käykö niin, ettei tule kalaakaan? Hyppää mukaan ja lähdetään selvittämään. Tänään lähdetään vähän kevyemmällä kalustolla liikenteeseen, että meillä on pitkävartinen haavi ja sitten yksi medium-luokan virvelisetti. Tässä on 0,14 millin kuitusiima. Se on semmoinen yleissiima, että voidaan heittää vähän pienempää ahvenviehettä sekä sitten isompaa haukiviehettä. Olkalaukku on matkassa. Tää on kalastajan paras kaveri. Täällä on juomapullo, pätkä railin maustekakkuu, voileipä ja tietysti pari pientä vieherasiaa. Täällä on erilaisia vieheitä. On lippauistinta, lusikkauistin. Sitten on holmavaappuu, muutama pieni spintupe, jiki ja sitten hauelle muutama isompikin spintupe. Ja toi, näitä sitten testaillaan, katsotaan minkälaisissa tilanteissa minkälainen viehe on hyvä. Sitten on hyvä löytyy pihdet hauehampaita varten, jos siellä on viehe vähän syvemmällä, niin saadaan sitten sormet pysymään ehjänä ja viehe helposti pois. Ja muutama haukiperuke, eli niillä suojataan sitten viehen menetyksiä. Aurinkolasit on hyvät, ei tule pääkipeeksi, jos koko päivän paistelee ja sitten kun on polaroidut lasit, niin me nähdään sinne pinnan alle. Ei muuta kuin lähdetään kalaa ja selvittää, mistä se syö parhaiten. Ja hei, jos oot vasta-alkava, kato video loppuun, nimittäin näiden vinkkien avulla tuut saamaan älyttömän määrän kalaa seuraaville tulevilla reissuilla. Ja jos oot vähän kokeneempi konkari ja tiedä kaikesta kaiken, niin kato video loppuun. Aina voi oppia. Ei muuta kuin kireitä siimoja. Tässä on ensimmäinen paikka, eli ollaan tämmöisen pienen merenlahden perällä ja tuolta tulee mettästä tämmönen iso oja kautta pieni joki ja tässä on nyt semmonen vähän syvempi pieni levennys. Tavallaan oja laskee tähän ja tästä alkaa sitten lahti. Niin nämä on yleensä paikkoja, mihin kalat sitten, pikkukalat kerääntyy ja isommat tulee syönnökselle niiden perässä. Niin kokeillaan, miltä tämä paikka näyttää. Aloitetaan kalastus tällä Jasu Salamalla ja miksi mä valitsen lippauistimen tähän alkuun, niin tää lentää pitkälle, tää värisee ja potkii, eli kertoo tosi kauaksi kaloille, että täällä ollaan, niin tällä lippauistimella voidaan helposti nopeasti haravoida ja katsoa päältä, että onko siinä aktiivisia kaloja. Lähdetään kokeilemaan. Mä otin rannalle tämän vähän pidempivartisen teleskooppihaavin, niin tuo pystyy tämmöisiltä vähän jyrkemmiltäkin penkoilta sitten, jos siellä mahdollista saaliskalaa on, niin haaviimaan. Ja nyt kun lähdetään kalastelemaan rannalta, niin kannattaa ne ensimmäiset heitot niin ottaa sillai haravointityyliin. Haravointityyliin, että lähdetään tuolta hakeana sektori kerrallaan. Ja jarru säätää sillain, että se sieltä tulee sillain sopiva. Ja sit alas. Ensimmäinen heitto, ei ketään kotona. Seuraava heitto, niin mä otan metri puolitoista vasempaa. Sieltä lähdetään sitten. Kannattaa aina kalastaa tarkasti. Viehe kun osuu veteen, niin pikku vaikutus ja lähde kelaamaan ja seuraa koko ajan se, mitä tapahtuu. No niin, ja nyt otti. Kolmas heitto ja sieltä kala kiinni. Että. Ensimmäinen heitto ja sieltä metri tänne päin. Ja... Oi, että on ihan hyvä ruoka. Ruokahauki. Oi, että. Täällä se on väijynyt pikkukalaa. Se on enemmän kuin 2 kiloa. 2 kiloa tämä kaveri. Katsotaan. Sieltä.
Miettikää mikä aloituskala. Ei montaa heittoa. Ei montaa heittoa tota. Se oli kolmas heitto. Kolmas heitto ja sit räiskähti. Eli tässä on se haavin hyödyt tuli esille, että jos mulla olisi ollut pelkkä vapa, tässä on jyrkkä tää rantapenkka, niin tää vapa ei olisi kestänyt nostaa. Vapa olisi mennyt poikki tai siima olisi katkenut, että tässä auttoi kyllä haavi ja tuo. Se on nyt vaan pakko nostaa tähän. Ui, että komia hauki tuo. Moi, lähti nätisti. Tää alkaa olla jo ruokakala pääs semmoista maksimia, niin se pääsee vielä takaisin. Mut olipahan startti. Kolmas heitto. Et mä lähdin heittämään tuolta oikeasta reunasta ja 1,5 metrin välein. Ja, se tölväsi kyllä sillain kiinni, että jos ei olisi ollut tämä haukiperuke paikallaan, niin siima olisi todennäköisesti tullut poikki. Ja totta kai, haukipihdit pitää löytyy sitten laukusta. Aivan huikea startti. Tämmöiset paikat kerää ahventa ja haukee. Ja tuo se pikkukala tulee irtaa vasten tohon syömään kaikkea höttöä, mitä tuolta tulee. Ja sitten keväisin tämmöiset paikat, niin sehän kerää kaloja tonne virtaan kudulle. Niin ne on aikaisemmin keväällä, nämä on erittäin hyviä paikkoja. Hei, lähdetään seuraavaa paikkaa kohden ja katsotaan, onko ahdilla siellä meille jotain. Siinä on silta. Ja tuuli käy sitten tuolta vasemmalta kädeltä ja se on tehnyt tähän virtauksen. Ja sillan alta kala liikkuu molempiin suuntiin ja joskus se sitten kerää sen kalan tähän virran reunoihin ja molemmille puolille. Se pitää vaan aktiivisesti sitten kiertää ja kaartaa katsomaan. Tämmöiset on tyypillisiä hyviä paikkoja. Tästä aloitetaan nyt sitten ahvenen jikauksella ja jatketaan tuolla veneksellä ja muutetaan sitten kuvioon tarpeen tulle. Tuossa näkee miten se ui. Se viipottaa kyllä pyrstö nätisti. Nätisti ja katsotaan onko firetiikeri vai luomu millä tänään ahven nousee. Eli heiton jälkeen niin mä annan vieheen vajota pohjaa ja sit kun se on pohjassa niin mä teen reippaat kelaukset ja se jiki pomppaa ja tämmöset sillanaluset on kaivettuja niin ne on yleensä semmosia niinku maljamaisia, että keskeltä syvempiä reunoilta sitten tulee tommonen penger. Penger, niin tykkää kalat sitten näissä reunoissa olla. Tämmösiä selkeisiä avonaisiin paikkoihin, niin ehdottomat viehesuosikit niin kuin kaikille kaloille. Niin jiki, sitten jasusalamalippauistin. Sitten lusikkauistimista, jalo ja seppä. Ne on pitkäheittoisia ja niillä voidaan sitten kalastaa tehokkaasti tämä koko alue. Ja mä teenkin seuraavaksi sillain, että jikin ei ole vielä ottanut, niin mä vaihdan tänne ton pikku lusikkauistimen vielä hetkeksi. Ja tämä 6-senttinen seppä on uistimena sellainen, että jos maailmassa saisi käyttää vain yhtä uistinta kesät talvet, niin se olisi tämä. Tämä toimii pilkillä, se toimii sitten heittämällä ja vetämällä ahvenelle, kuhalle, jalokalalle ja hauelle. Ja siinä on hienoa se, että kun sä pysäytät, niin se lähtee väristen vajoamaan. Ja jos sieva on aktiivinen kala, niin se kyllä ottaa sen sitten kiinni. Lusikkauistin lentää älyttömän pitkälle
oikeaa kelaustekniikkaa ei ole, voi kelata ihan suoraan. Tai sitten välillä tehdä semmoisen pienen pysähdyksen, niin se sitten heilauttaa ja vähän väristää ja sitten jatkaa kelausta. Sitten jos on semmoinen tasainen pohja, niin voi ihan kylmästi kalastaa jikityyliin, että päästää ihan pohjaa niin, että siima löystyy. Sieltä sitten kolme kelausta, että se pomppaa ja antaa taas vajota. Tuossa näette, kun siima löystyy. Nyt on lusikkapohjas ja sitten kelaukset. Ja toi on tehokas, jos se kala on aktiivinen. Tässä nyt näyttää olevan sillain, että ei saada siiman päähän. Seuraavaksi mennään sitten sellaiseen tuulen puolen rantaan. Käydään katsoa, että onko tämä tuuli kerännyt kaloja tänne rannan tuntumaan. Ja kokeillaan ahventa sekä haukea ja sitten kohta selviää, että mitä siellä on vai onko mitään. Tässä on oikein hyvä ranta, koska tämä heinikko ei mene kovin kauaksi. Ja meillä on tässä niinku avointa tilaa heittää ja yllättävä kirkas vesi. Lähdetään nyt vastatuuleen heittämään 12 grammasella jasusalamalla. Tässä voi sitten, voi lusikkauistintakin tarjota, mutta tuolla näkyy nyt 10 ja 15 metrin päästä tämmöisiä vedenalaisia kiviä. Ja ne luo sille kalalle, isolle kalalle suojapaikkaa ja varjoa. Ja sitten pikkukalat myös pysähtyy noiden kivien ympärillä. Ja tuuli puhaltaa nyt tähän meidän rantaan, niin se tuo mukanaan kaikkeen, minkä perässä sitten muut. Katsotaas. Siitä lähti ensimmäinen heitto ja sitten me vain kelaamme. Se on vettä varmaan rannassa semmonen puoli metriä ja se loivasti tonne syvenee, ei mitään syvää monttua. Heitetään tämä alue läpi. Tässä on tämmönen pieni lahden pohja. Lahden pohjukka ja siellä kävi, en tiedä oliko ahven. Muutaman potkun löi. On tää mukavaa touhua. Mukavaa touhuu tämä homma. Ahvena tuli. Joo, kyllä siinä pieni ahven tuli ihan rantaan asti perässä ja sit siinä lopussa tukisti itsensä irti. Vähän kerkes kovat. Eli suoralla nopealla kelauksella. Niin kyllä vaan tässä luonnossa liikkumessa, niin ei tarvi montaa metriä astua tänne metsän puolelle, niin siinä alkaa heti niin kuin mieli rauhoittua ja syke tasaantua ja ne kaikki hälinä poistuu. Sumun kato. No niin, nyt päästiin. Tässä on tosiaan tää on semmonen saarenpää, tekee vähän niinku tommosen niemen kärjen tähän ja katsotaan, tuuli käy tähän kärkeen kohden ja onkos tuolla mitään elämää. Nyt mä aloitan heittelyn tällä 9-senttisellä sepällä, saadaan pikkasen heittopituutta lisää ja tää on tämmönen matala lahti, ihan nilkkavesi tässä rannassa ja se loivasti tonne keskemmälle sitten, siellä on vähän toista metriä, niin siellä on semmoista suojakivikkoa ja katsotaan, olisiko siihen hauki tai ahven kerääntynyt.
Ei ketään siellä. Tän keskelle lahteen. Ei napannut nyt tästäkään, mutta tässä näkee selkeä tommonen nokka, missä on heinikko hyvin lähellä rantaa. Ja siitä on helppo kiviltä sitten heitellä. Ja joskus se kala voi olla tässä vähän enemmän lahden puolella tai sitten tuossa kärjes. Ja se on aina eri aikaa päivästä, niin se kala voi olla sitten tuo lähempänä rantaa aktiivinen. Tämmöisiä paikkoja kannattaa etsiä ja ennakkoon vaikka kartasta vähän kattelee tämän näköisiä paikkoja ja auton vaan parkkeeraa sillain sivuun, että se ei häiritse muiden kulkemista. Yleiset laituripaikat on semmosia päällikkökalapaikkoja, koska ne on pikkasen irti rannasta. Siellä laiturin toisessa päässä jo vähän syvempää vettä, niin siitä ulottuu joka puolelle. Eli tässä on semmonen unelma laituripaikka ja käydään katsoa, mitä sieltä löytyy. Varmista, että laituri on semmoiseen yleiseen käyttöön, että yksityiselle laiturille ei saa mennä, mutta tässäkin on tämmöinen retkeilykohteen laituri, niin siihen saa vapaasti mennä heittämään. No niin, heitetään lusikkauistimella tästä semmoinen kierros. Se on vähän sameempi vesi. Nyt ollaan niinku ryteikös. Tän ryteikön takana on semmonen joki ja semmonen huomio, kun meet joelle kalastelemaan missä tahansa, niin jos se on tämmönen vaelluskalajoki, missä luontaisesti nousee jalokalaa tai sit siihen istutetaan, niin se tarvii aina erityisluvan, että vaikka kalastaisi tahventa ja haukea, niin joudut sen hankkimaan. Ja siellähän voi tulla sitten, vaikka et halukkaan, niin sitä jalompaa kalaa siiman päähän. Mutta hei, lähdetään joelle kokeilemaan. Tässä on semmoinen tyypillinen virtaveden paikka, eli koski laskee ja sitten tämän kosken jälkeen on tämmöinen vähän syvempi alasuvanto. Niin ne on yleensä sellaisia hyviä paikkoja. Oi, sieltä räpsähti. Oikein säikähdi. Ei säikähdi, se on aikamoinen aika tuo jyrkkä tuo penkka. Penkka nääs. Sieltä sopiva ruokahauki. Yes. Noni. Sieltä. Siinä hetken aikaa, kun jakso vaan tuo uitella. Siinä nyt on disko on niin syvällä huilussa kuin vaan mahdollista. Noi. Siinä on semmonen vähän vajaa kilonen ruokahauki, niin siinä on yhdelle miehelle komiat fileet. Ja nyt kun aurinkoinen päivä, niin tärkein on, että tämä kala nyt verestetään. Ja verestys tapahtuu sillä tavalla, että täältä yksi kiduskaari auki pihdeillä tai puukolla ja se pistetään suojaan auringolta. Viileeseen paikkaan, niin se säilyy siinä jonkun aikaa. Ja sitten kun päästään autolle takaisin, laitetaan se kylmälaukkuun. Joskus on hyvä irrottaa tämä spintupe viehelukosta ja ottaa sen
sieltä niin sanotusti kidusten läpi väärää puolta. Ja jos otat ruokahaukea ja se on tosi syvällä, niin sen kannattaa tappaa ihan heti välittömästi ja sitten operoida vasta sen jälkeen. Ei muuta kuin testaamaan. Nyt ollaan tämmöisellä pienellä puusillalla ja tässä menee tämmöinen 2-3 metriä leveä oja. Ojan penkereillä on noita sitten puskia ja puita ja me ei pysty yläkautta heittämään tai se on varmaan tuolla oksilla. Niin tässä on hyvä kokeilla sitä heijausheittoa ja kuinka se tehdään. Niin otat tällainen vavan verran siimaa ja jos muistelet kuinka onki koho heitetään, heijataan ja saatetaan sinne eteenpäin, niin ihan samalla lailla. Eli pieni tämmöinen alakäyttö ja sitten heijataan se tonne ja sitten lähdetään kalastelemaan. Ja sitten kun on se vavan verran siimaa jäljellä, niin ei muuta kuin sama homma. Eli heijataan nostamalla vapa pystyy ja sitten saatetaan. Ja se menee nätisti kohteeseen ja ei tartu sitten tuo noitten puitten oksille. Sitä voi harjoitella ihan nurmikolla. Pistää vaikka vadin ja sitten vatiin tälläin heijaamalla testaa sen saada. Tosi hyvä tekniikka myös missä tahansa, missä on vähän vähemmän heittotilaa tai ylipäätään kun tehdään lyhkäisiä heittoja. Sitten lähdetään hei kallioille. No niin, nyt tultiin tämmöiselle kalliolle. Ja jos on paikka, missä kallio menee veteen, niin se on merkki siitä, että sen kallion reuna on tuolla vähän syvempi, eli se jatkuu tuonne veden alle. Ja sitten kun rannassa on ruohikkoa, niin se on aika usein merkki siitä, että siinä on vähän matalempaa. Eli paljaan kallion kohdalla, niin siinä on yleensä semmoinen syvempi penkka, niin siihen kannattaa jäädä heittelemään. Kannattaa kokeilla ihan sieltä niin kuin pohjia pitkin. Jikillä onko ahventa ja totta kai sitten sillä pienellä jikillä saa kaikki mahdolliset kalalajit ja sitten jos haluaa pelkästään haukea, niin voi vähän isompaa heittää siihen. Lähdetään kokeilemaan. Perinteinen jikikalastustekniikka on se, että heiton jälkeen annetaan vajota, odotetaan, että se siima lässähtää ja sitten taas kelataan ylös pomppuun ja se alkaa kalastaa. Ja nyt kun rannalta pyydetään, niin vavan kärki voi olla vähän ylempänä, niin sille sitten saadaan korkeampi pomppu, kun me tuolta syvästä vedestä nyt nostetaan sitä tätä reunaa pitkin ylös, niin saa pikkasen paremman pompun. Ei ollut siellä ketään. Siinä on upean näköinen yleinen laituri, mistä voi sitten heittää tuo viehettä ja kokeilla onnea. Hyviä rantapaikkoja on tämmöiset venepoukamat ja venesatamat. Monet venesatamat on sellaisia, että niihin voi mennä ihan vapaasti laitureilta heittämään ja ne kerää monesti pikkukalaa ja sen perässä isompi kala ja katsotaan tästä venelaiturilta heitetään tuohon vastarannan heinikkoon. Katsotaan, että onko siellä ketään. No nyt otti. Heitin tonne ruohikkoon, niin sieltä paukautti. On tuolla puskan takana nyt hauki kiinni aika kaukana. Ui ja siima poikki. Se oli hyvän kokoinen pölli. Sellaista välillä on. Syytä en tiedä, mikä tämän loppuviimeksi katkasi, mutta tuo komia hauki sieltä heinikon seasta. Ja tämä kuuluu kalastukseen. Ei muuta kuin pikalukko sitomaan siiman päähän ja kokeilee uudelleen.
Sitten pistetään spintupe flässi kiinni ja katsotaan, että onko siellä ketään. Pikku semmonen töyräs. Taas uudestaan heitto tuon heinikon taakse. Nyt on. Ottiko sama hauki? Ei voi olla totta. Ei voi olla sama. Kohta se nähdään, onko minidisko huulessa. Heitin flässiä samaan paikkaan. Ei, kyllä tää on varmaan eri. Se tuli vähän siitä. Kohta se nähdään. Saadaanko toinen? Saadaanko toinen ruokahauki tälle päivä? Tässä on haavi, on kova sana. Loistava. Sieltä. Semmonen komia ruokakala. Ei muuta kuin annetaan sille tuo samantien pappia. Ei näy minidiskoa täällä. Minidiskoa ei näy täällä suussa. No, koukku on irti ja se verestyy siinä itsestään. Komia ruokahauki. Yksi on jo ja toinen vielä kaveriksi. Onpa komia. Tässä oli selkeä paikka. Siinä oli vähän vauraampi. Viehe jäi sen sileen tielle ja samaan sektoriin toinen heitto, niin siitä se tölväsi. Tosiaan, tämmöset venelaiturit, ne on hyviä paikkoja, koska ulottuu vähän rannasta. No niin, reissu on takana ja käydäänpä läpi pikkasen viehe juttuja. Eli päivän suurin tuli oranssimustalla Jasu Salamalla. Se oli hieno. Kolmas heitto ja sit vietiin. Sitten tuo spintupe minidisko, niin saatiin yksi suvanto hauki ja sitten vielä lopuksi iso vei pilkin. Eli se meni sen sileen tie. Ja sitten vielä toinen ruokakala, niin saatiin tällä spintupe flässillä musta hopeella. Yksi ahven seurasi Jasu Salamaa, muita ahvenia ei sitten näkynyt tällä reissulla. Mutta tämän videon niin kuin se isoin juttu olkoon se, että rantakalastus on aivan älyttömän mukavaa. Ja rantakalastuspaikathan on vaan mielikuvituksen varassa. Eli missä vaan vettä on, niin sinne kannattaa hakeutua. Mutta aina kun pääset pikkasen irti rannasta käyttäen laitureita tai niemenkärkeä ja tälläin, niin koko ajan se kalastus helpottuu. Ja kaikki nämä tämän videon käytännössä vinkit pystyy hyödyntämään ihan joka paikassa ympäri Suomea. Järvien rannoilla, meren rannalla, missä tahansa sitten menetkin. Ja yhdellä virvelisetillä pärjää, se on tämä mediumi. Mutta jos sä haluat nauttia ahvenen kalastuksesta pelkästään ja heitellä oikein pieniä vieheitä, niin sitten kannattaa semmoinen laittisentti hankkia. Tai jos sä haluat nauttia eniten isojen vieheiden heittämisestä ja saada vähän isompia haukia, niin sit kannattaa miettiä sitä hevisettiä. Tänään tuo yksi isompi hauki, mikä karkas, niin siinä jäi vähän kaivelee, että olisi ehkä kannattanut olla se järeempi setti ja pikkasen paksummalla kuitusiimalla. Että vaikea sanoa, mikä siinä oli, mutta nämä karvaat pettymykset kuuluu tähän kalastukseen ja ehkä ne jää parhaiten mieleen näiltä reissuilta. Mutta hei, nyt on pari ruokakalaa. Mä lähden kotia kohti. Kiitos kun jaksoit katsoa video. Ei muuta kuin kireitä siimoja sun tuleville reissuille ja nauti kesästä. Palataan ja morjens!